Hei, nyt muutaman sananen siitä, miten mun runot yleensä syntyy. Ja yleensä ne syntyy silloin, kun ei pitäisi. Eli kun yrittää mennä nukkumaan, on aikainen herätys aamulla odottamassa. Ja just kun on nukahtamaisillaan, niin silloin väsähtää teksti päähän. Suihkussa syntyy paljon. Tästä varmaan selkeä esimerkki on runo Sukka Nukkanen. Autolla ajaessa pitää linkkapysäkille pysähtyä kirjoittaa. Tai sitten havahtuu yhtäkkiä, että missä hemmetissä minä olen. Ja jos mahdollista, kirjoitan aina raakatekstit käsin sen runoraakilleen. Mulla on semmoisia päiväkirjoja ja sitten mä aina usein kuukausien päästä katon niitä läpi ja valkkaan siellä semmoisia kehityskelpoisia runoja sitten jatkomuokkaukseen. Siitä voin kertoa sitten joskus myöhemmin lisää. Mutta raakatekstin suhteen sanon sen, että siinä ei kannata pitää minkäänlaista rimaa. Eli kannattaa hyväksyä kaikki ideat, mitä ehtii sitten lempata myöhemmin. Eikä myöskään kannata tippaakaan miettiä sitä, että loukkaako jotakin tai voiko näin sanoa. Sen aika on sitten vasta oikeastaan siinä vaiheessa, kun on julkaisemassa jotakin. Kiitos.